Palkintopöytä on katettu tähän kilpailutoimiston eteen ja porukkakin paikalla ihan kiitettävästi, eli päästään aloittamaan palkintojen jakoseremonia. Muistakaa, että siellä on tuo arvonta vielä, eli siellä on pari kappaletta noita RTE Motorsportin lahjakortteja. Luokittain lähdetään liikkeelle ja aloitetaan luokasta 1. Luokka 1 voittaja Jarmo Leppänen, Laukaa moottorimiehet, Subaru Impreza VRX STI. Saa aplodeja.